Juurikin näin. Hyvät naiset ja hyvät herrat. Ladies ja gentlemans, nyt on tullut se hetki illasta, että läpsytellään oikein kova käsi yhteen, niin ehkä saadaan lavalle meidän ikihänä taivakuningatar Saija Tuupanen. Se on juurikin näin. Hän on täällä tänään. Oikein oikein hyvää iltaa Perävaaran huvikeskus. Kaikki ihanat. Mahtavaa, että olette tulleet viettämään tätä iltaa meidän kanssamme. Liittykää, nauttikaa, tanssikaa ja lähdetään mukavaa kappaleella liikkeelle. Nimittäin Onni yhteinen on meillä tässä. Olkaa hyvä.
sound.